kilttejä. Se tuli. Kuka? Voi ei. Onks tosi, joka mun piti tavata? Ai moikka, mistus, kuka sä oot? Ei se oo se. Ootko? Se on tuo. Moi. Ai, moi. Mun nimi on Michael. Mikä sun? Mä oon Diana. Mun serkku sanoi, että sä olisit mulle kuulemma just hyvä. Kukas sun serkku mahtaa olla? Alice? En ottanut kertoa. Tai siis joo, kerroit, mut kun mä sanoin, ettei tarvii. No, mutta se tuli kuitenkin. Olisiko meidän hyvä olla 2 kesken? Ai, Siis, niin. anteeksi. Ei mitään. Moikka, mistus. Mitä sä teet? Voi ei. Mä tykkään susta. Niin, mä tykkään susta. Kuka toi on? Se on mun sisko. Hetki. Mikä sulle tuli? Oi, ei. Jos toi luuseri on sen... Ota! Siskoni. Ei kyllä, kiitos. Heippa. Mut Alice, mä en tarvi sun apua. Kiitti vaan. Anna anteeksi. Mihin se komissus meni? Se lähti. Ja sun takia mä menetin mun pestiksen. Mä en voi itselleni mitään. Se oli niin ihanaa. Hei! Hei, oota! Niin? Oliko se oli jotain? Moi. Moi. Sä näytät hyvältä. Ai moi Justin. Ai, te oottekin yhdessä. Jep, maailman paras poikkis. Justin, kävikö? Mä oon kyllä vapaa. Katie, voitaisko me jutella? Mitä sä alat flirttailee? Mä vaan moikkasin sitä. No, miksi sä alkaa sua flirttailee? No mistä mä tiedän, ehkä mä oon niin täydellinen. Okei, ei mitään. Siis ehkä se vaan tykkäsi tästä mun helmestä. Mun mielestä sä oot kaunis muutenkin. Voi. Mitenköhän Diana ja Alice voivat? Mä kysyn siskoltas, miten se voi. Joo, kysy se Dianalta. Nyt minä lähden hakemaan.